Peli nimeltä Eläimet. Eläimet. Tässä eläviä olevia. Eläviä on. Sitä paitsi se peli on kielletty Suomessa. Niin on. Ville, jatka vaan. Jatketaan vaan. Peli, joka on kielletty Suomessa ja sen nimi on Eläimet. Tässä pelissä Kari on seksuaaliterapeutti. Ja Aku on aviomies ja Riia on uskottomuutta epäilevä vaimo. He ovat siis terapeutilla, olkaa hyvä. Kenen uskottomuutta? No ei ainakaan sen terapeutin. Ja se mikä tässä mielenkiintoista, niin he kaikki ovat lampaita. No jos sä nyt eka kerrot, että mikä sun niin kuin näkökanta tähän asiaan on. Ja mä vai? Joo, sä. Mä epäilen, että mä oon ollut uskoton hänelle. Mulla, Mä luulin, että mä. Nyt mä putosin kärryiltä. Kato, kun mulla ei oo mitään muistikuvaa, mut tuntemus on. Mä huomaan, että suthan on keritty sieltä. Nyt mä alan epäilemään jotakin hämärää. Ratkaistaan tää nyt jotenkin. Joo. Muuten tässä menee koko päivä. Siellä on kiva sää. Niin on. Lähtisikö sä Ja mä. mun mään?